Millaista kyytiä saa ihmispalloissa? Nyt palataan kartanon karkuriin ja tutustutaan paikan ohjelmapalveluihin. Me ollaan nyt täällä rannassa. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Täällä tapahtuu hauskoja. Huisin hauska VOV eli vesijuoksupallo. Se on nyt meidän uusin tämmöinen elämysmatkailutarjonta. Ja se on nyt niin uusi, että tämä on 2 viikkoa vanha, että meillä on vielä tosiaan tämä ranta kaikki tekemättä tälle systeemille. Tässä on hyvä ranta nyt lähteä, mutta kun meillä tulee 3 niitä palloja ja me saadaan semmoinen joukkuekisa siitä aikaiseksi. Eli kohta varmaan näette, kuinka helppoa se juokseminen sen kanssa on. Niin tarkoituksena on sillä tavalla, että viedään tuonne veteen jonkun matkan päähän poiju. Ja sitten tosiaan 3 palloa, eli joukkue pääsee kiertämään sen poiju sieltä. Sikäli mikäli pääsee juoksemaan sen kanssa. Ja tuohon ollaan niinku tekemässä, tuossa on kaislikkoalue, siinä on sellainen ihana, siinä on aivan tasainen, periaatteessa niin hiekkaa, mutta siihen on tietenkin kasvillisuutta kasvanut, niin sinne tehdään sellainen alue, että siinä pääsee sitten koko porukka. Oletko se itse kokeillut, onko se vaikea? Olen, joo. Meillä oli 14-vuotias poika oli sitä mieltä, että hän menee ensiksi. Mutta sitten kun me tultiin tänne rantaan ja lähdettiin niitä kokeilemaan, niin hän sanoi, että äiti, messää vaan ensin. Se oli siis hauskaa, se oli ihan oikeasti hauskaa. Mä kuvittelin, että mä osaan ajaa polkupyörällä. Totta kai mä lähden juoksemaan tuommoisen pallon kanssa tuossa veden pinnalla ihan tosta vaan. Mutta mä olin varmaan 3 askelta ottanut, niin mä tajusin, että apua varmaan kohta sattuu, kun aivan niin kuin takaraivolle suorin vartaloin kaatusin. Mutta sitten kun mä mäjähdin sinne, niin mä tajusin, että hei, jopa kaatuminen on hauskaa. Se tuntui sellaiset ihanalta möksähdykseltä vaan. Miten se zorppaus sitten on? Zorppaus on sitä, että pistetään 3 metrin halkasijalta oleva pallo, ja missä on 2 metrin halkasijalta oleva pallo sisällä. Sinne väliin menee ilmaa ja kauhean määrä naruja, eli siitä tulee sinne joustava pallo. Sinne pistetään ihminen vyötteiden kanssa kiinni ja sitten otetaan kauhukahvoista kiinni ja lähdetään laskemaan mäkeä. Mutta meillä on nyt se mäkikin on tosiaan sit vaiheessa, koska nämä on näin uudet nämä pallot, että meidän tarkoitus sinne meidän parkkipaikan taakse semmoinen, siitä tulee varmaan noin 80 metriä pitkä mäki. Ja se on semmoinen hiukan loivempi, koska tätähän voi jopa jossain laskettelumäessä harrastaa, mutta se on aika huisi laji siinä, että saa olla kyllä aika kova pää, että tulee jostain laskettelumäestä alas. Sitten mä oon myöskin käynyt neuvotteluja toi kaupungin kanssa nyt, että mun tarvitsisi tehdä semmoinen anomus, että mä pääsen tonne Leijonapuistomäkeen, siinä on semmoinen pikkuinen mäki, niin siinä pääsee jo sen vauhdihurma sitten kokemaan. Ja sitten zorppallon kanssa meillä on myöskin, tai niin, sen kanssa voi tulla myöskin niin, että sinne pistetään sinne sisätilaan, missä ihminen on, niin vettä. Eli sä lillut sen mäen veden kanssa alas, sekin on aika hauskaa. Mutta meillä tulee niitä zorppalloja 2 kappaletta ja meillä on tuolla iso peltoalue. Niin sinne pellolla tehdään semmoinen niin sanottu ihmiskeilarata, eli 2 joukkuetta. Ja ensimmäinen joukkue lähtee juoksee sen pellon sinne toiseen päähän ja kaataa ne keilat sieltä. Sitten joukkue tuo sen pallon takaisin ja sitten taas seuraava joukkueesta. Ja niin kauan, että jompikompi joukkueesta on voittaja. Nämä on aika uusi laji Suomesta. Missä sulla tuli innostus tämmöiseen? No itse asiassa se oli tämä just, että pitää kehittyä. Ja meillä oli yhdet juhlat ja me odotettiin, että ne vieraat lähtee pois. Ja lapset oli nukkumassa ja sitten mä mieheni kanssa, niin meillä oli molemmin läppärit sohvalla ja katsottiin mukaan telkkaria ja samassa niin surffailtiin. Mä en tiedä, mitä hän siinä teki siinä koneella, mutta mä etsisin niin ideoita just siihen, että mitä mä voin tuoda lisää tähän näin firmaan. Ja sitten mä yhtäkkiä menin jonnekin semmoisilla sivuilla, missä mentiin just tämmöisen vesijuoksupallon kanssa. Mä olin ihan miehelleni, että katso mitä mä löysin. Ja sitten hän oli kans, että vau, että ne onkin ihan hauskoja. Sitten mä sanoin, että mä haluun tollasen, mä haluun. Sitten hän sanoi, että no ei mitään, että tilataan. Puoli vuotta me sitten kuitenkin sitä mietittiin ja sitten me tilattiin ne. Ja kyllä ne on nyt aiheuttanut aikamoista kiinnostusta, että tosiaan me mennään nyt Merefesteellä niitä mainostamaan kanssa. Mitäs sitten värikuulasotaa voi myös täällä harrastaa? Joo, värikuulasota, meillä on se sama peltoalue siellä. Siellä on
semmoisia kauheat isoja kaapelikeloja, niin niistä saa tosi hyviä suojia tehty sinne kentälle. Eli meillä on mahdollisuus kentällä värikuulasataa. Sitten meillä on tuolla vähän matkan päässä mettää. Siellä on sellainen ihana lampi, mikä on tullut niinku siitä, kun toi Uudenkaupungin Sorvakon sillan kivet on louhittu siitä, niin siinä on tullut sellainen luonnonlampi. Niin sen vierellä on sitten taas mettää ja siellä me ollaan käyty sitten sotimassa. Et siellä täytyy nyt hiukan vielä rapsia. Välillä käy niin, että tuossa on ihan hyvä uhri, mutta ne oksat niin hajottaa sen kuula siihen. Mutta siellä on kans, se on tosi hyvä metsä, että siellä on kaiken näköistä semmoista estettä, että ihan luonnostaankin. Tässä sitten ne maalaisolympialaiset on. Niin joo, sitten on nekin vielä. Eli kumiankan metsästystä, että jos ei tykkää niin metsästää ankkoja oikeasti, niin sitten tämä on paljon tämmöinen miedompi juttu. Eli just näiden värikuula-aseiden kanssa on kumiankkoja ja sit niitä voidaan ampua sitten, että miten joukkueessa pärjää sitten, kuinka monta saa ammuttu. Sitten siinä on vesiviesti, eli viedään jalkojen välissä vettä jonnekin ja sitten joukkue tekee sen kanssa. Ja sitten on puujaloilla kävely ja sitten on, mitäs siellä vielä oli? En mä nyt muista, mutta siinä oli monennäköistä, eli siitä saadaan semmoista tosi hauskaa puuhaa niin porukalle. Mites nyt, jos vietettäisiin vaikka polttareita, niin voiko näitä kaikkia sitten haalia siihen sama ilta? Juu, totta kai. Se on niin ihan omista voimavaroista kiinni, että mikään näistä lajeista ei ole kauhean kevyttä. Et se, on niin kuin, se käy ihan kuntoilusta ihan oikeasti, että toi pallokin niin sinne sisällä kun lähtee juoksemaan, niin siellähän on sehän toi vesijuoksupallo on aivan umpipallo ja siellä on turvallista olla 10-15 minuuttia siinä sisällä ja sen jälkeen täytyy tulla rantaan vaihtamaan se ilma. Turvallista siellä on kauemminkin olla, mutta se on niinku semmoinen ihan turvallinen raja. Eli happi ei voi loppua sieltä, mutta voiko siellä tulla ahtapaikakammo? No tietysti, jos on kauhean semmoinen ihminen, jolle tulee helpolla, niin totta kai voi tulla, koska siinä voi tulla sellainen olo, että apua, mä en pääsekään täältä ulos. Mutta sitten taas toisaalta, kun siellä pallossa on sisällä, niin sieltähän näkee niinku kaiken tämän näin, kun se on aivan läpinäkyvä pallo. Et se on jokaisen vähän niinku oma harkinnan juttu, että uskaltaako sinne mennä. Mä luulen, että me mennään nyt kokeilemaan. Joo. Sinne vaan. Nyt juoksua. Joko sä Henna luovuta? Sä kokeilit Henna nyt noita kaikkia palloja eri systeemejä. Miltä tuntuisi? No se vesipallo, tai mikä se nyt olikaan, niin se oli tosi vaikea. Et siinä mä en onnistunut sit niinku lainkaan. Et se meni sit siihen vaan siinä veden päällä lillumiseen. Älä huole mäkä. Joo. Sitten oli toi juokseminen, kun juostin kenttää pitkin, niin no se oli vähän helpompaa, mutta kyllä sekin vähän kunnon pää rupesi käymään. Et kyllä mä tykkään tosta viimeisestä kaikkein eniten sitä, että itse saa vaan nauttia siitä jännityksestä ja pyöriä siellä sit liikkeen mukana. Tuliko into, että haluat kokeilla uusiksi? Haluan mahdollisimman korkeassa ja jyrkässä mäessä. Kiitoksia tosi paljon, kun saatiin tulla tänne katsomaan näitä ihania tiloja ja näitä aivan mielettömiä juttuja. Joo, kiitoksia teille, kun tulitte. Sanos nyt meidän kanavan katsojille joku kivat terveiset, että nekin tulee kokeilemaan näitä tänne. Joo, ilman muuta kaikki koittamaan hulluhauskaa uutta ulottuvuutta. Hyvä, kiitos. Kiitos.